No hei vaan hei, kiitos Artolle haasteesta, tästä vitun juomahaaste. Tässä on nyt Ikean kannussa 3 sellaista koffin juttua, mistä mä oon juonut jo ihan vähän siitä koffista. Niin 9 desiä kaljaa ykkösellä alas, että kölky. Hoho. Kyllä taas muistaa, että ei tarvii vähän aikaa juoda koffi. Mut niin, siinä se ja seuraavaksi sitten onkin Christian Aleksanderin vuoro juoda ja Laura Nokelaiselle lähtee kanssa haaste ja ei muuta kuin tsemi vaan.